Nyt me saavuttiin aika lailla niin kuin Suomen ykköspaikalle, eli Kaisaniemen puistoon keskelle Helsinkiä, ja meillä on VM-suomalaista Kantolan Risto. Morjes Risto. Terve, terve. Hei, me käytiin joku vuosi sitten, siitä on varmaan 3 vuotta käytiin katsomassa, kun sulla oli Liebherrissä silloin toi L5 Navigationin mittalaitteet, ja nyt ollaan Kaisaniemessä edelleen koneessa, löytyy L5. Kyllä, pitää paikkansa. Minkälaiset kokemukset on ollut laitteesta? Ilmeisen hyvät. No kyllä, sitä on päästy kehittämään myöskin tässä näin, niin siitä on tullut oikeinkin mieleinen itselle ja myöskin muille. Se oli varmaan ensimmäinen laite, mikä teillä oli silloin, niin onko laitemäärä lisääntynyt? Laitemäärä on lisääntynyt tosi rajusti, että heitän 15-16 kappaletta on tällä hetkellä meillä ja siihen vielä käsikepsit päälle. Niin kuin sanoit, että helppokäyttöinen ja pystyt niin kuin tekemään siitä oman näköisen laitteen, niin se varmaan on se niin kuin työtä tekevälle tärkeä juttu, että sä löydät helposti kaiken. Kyllä, kyllä. Ja se on helppo myöskin sitten uudelle käyttäjälle neuvoa, että kuinka asian saa selkeäksi. Eikä tää on niinkin yksinkertainen, että meillä on vaan tässä leikkuumalli tällä hetkellä päällä. Näyttää tää alempi. Sitten voidaan ajaa tätä valmista pinnan mallia tässä näin samaan aikaan. Sitten meillä täällä taustakartalla näkyy putkilinjat. Esimerkiksi tässä on hulevesilinja, itse asiassa tämä on salaoja, se näkyy täällä. Niin me voidaan pistää se samaan aikaan tuosta lukittautuu kiinni, niin se näyttää korkoa meille, että nyt mä lähden laskemaan tänne. Niin tossa on salaojalinjan korko. Niin samaan aikaan pystytään leikkaamaan tätä kenttää, tekemään salaojaa. Sama vapautetaan lukitus, mennään taas vähän syvemmälle tänne. Hulevesilinja on tuolla, lukko kiinni. Ja taas pystytään ajamaan. Mä tiedän, että se on nyt 75 senttiä alaspäin, niin siellä on hulevesilinjan korko. Tosi kätevä, kun pystyy samaan aikaan tekemään kaikkea. Me voidaan selkeyttää tätä. Näin. Nyt me saadaan vielä isompana näkymään kaikki numerot, mitä me tarvitaan. Nyt kun mulla on se hulevesilinja tuolla kiinni, mä näen hulevesilinjan tämän kaivon välin, esimerkiksi pituuden. Mä voin putkimiehelle sanoa sen kallistuksen. Mä tiedän kaikki tiedot täältä kertoa sinne kaverille. Niin, nää on ihan vaan näin helposti niin saatavilla. Se on aika helposti saatavilla, että sun ei tarvitse hirveästi niinku hyppiä eri valikoiden välillä eikä mitään sellaista. Joo, ja nämä valikot on siitä hienoja, että mä pystyn itse rakentamaan nämä. Ihan vaan, mä menen vielä kerran tuohon. Mä voin itse rakentaa ne, mitä mä haluan nähdä täältä. Täällä on paljon vaihtoehtoja. Niin sieltä vaan valitaan, mitä haluaa nähdä ja se tuodaan siihen karttaan. Niin, eli erilaisia työtehtäviä, erilaisia tietoja, niin mitä sä haluat nähdä, niin sen sä saat tuohon, etkä mitään muuta ylimääräistä. Niin siitä tulee tosi selkeä paketti. Ja nyt kun mä en tee tässä tällä hetkellä tätä kentän leikkausmallia, niin mä pystyn sen ottamaan tuolta pois ja ajamaan vaan tällä peruskartalla tässä näin. Silti mä näen täältä sen kentän tapahtumat, kun mä tiedän sen mun takaraivossa, että mitä me tehdään täällä näin. Aika kätevä. Tää on tosi kiva. Ja aika tarkkuus on viimeisen päällä. Se mitä meiltä voidaan vaatia. Nyt ollaan tosiaan täällä Kaisaniemen puistossa. Mitä täällä tehdään? Tähän tulee sellaisia ulkoilualue oikeastaan, mutta siihen liittyy tietysti näitä kaiken maailman putkilinjoja, mitkä sitten purkaa tonne mereen ja et kunnallistekniikkaa suuremmassa mittakaavassa, mutta ne piilotetaan tänne puiston alle. Joo, itse muistan, että joskus on ollut tässä, niin viimeksi muistaakseni katsoisi, kun Suomi voitti jääkiekon maailmanmestaruuden, niin tässä oli jonkinlaiset piippalot silloin. Mä uskon, että täällä on tilaa myös niille juhlille jatkossakin. Ja jos L5 puhutaan vielä, niin näytit äsken tuossa aika helppo irrottaa, ottaa mukaan ja nykypäivänä varsinkin kun koneisiin valitettavasti murtaudutaan jonkun verran paikkakunnasta riippumatta, niin se varmaan helpottaa, että saat kaikki tiedot mukaan. Kyllä ei se ole kun ottaa tuosta ja laittaa salkkuun ja lähtee kotiin. Hyödynnättekö te työssä sitten, kun jos sulla on joku tilanne, niin sähän pystyt tällä periaatteessa ainakin käydä näyttämässä tuolla koneen ulkopuolella? No sillä tavalla se on kiva, että jos tulee kysymys, että missä on vaikka kaivo tai näytä missä kohtaa, mikä tulisi jos on joku epäkohta, mä voin pistää kauhankulman siihen ja mennä pihalle ja näyttää kavereille. Siitä on usein siinä enemmän kuin yksi silmäpari, niin se on tosi selkeä.
Ja se mikä itsellä on näissä, kun on käynyt näistä tekemässä artikkeleita, niin pistänyt silmään, niin toi on aika niin kuin hyvin reagoiva laite. Niin kuin siihen sun käden tai sormen toimintoihin, niin se aika hyvin ottaa kaikkeen kiinni, että siinä ei viivettä hirveästi ole. Joo, kyllä tää on ihan niin kuin kännykkää käyttäiset. Joo. Ja nykypäivänä just kun toi on, kosketusnäytöt on totuttuja juttuja, niin varmasti myös nuorelle sukupolvelle, mikä töihin tulee, niin helppokäyttöinen laite. Kyllä, ja kiinnostaa, että kun se on sellainen puoleensa vetävä. Jos sä nyt summaat vähän tätä 3-4 vuotta L5 kanssa, niin miten se näkyy työssä? Onko se tehostanut sun työntekoa tai helpottanut? Se on tuonut tietynlaista mielekkyyttä kyllä, että kun näkee, että jotkut tekevät työtä meidän vuoksi myöskin, että me saadaan keskittyä silloin siihen itse tekemiseen ja sitten nämä apulaitteet ei ole niinku sellainen, että meidän tarvii opiskella niiden tekemistä koko ajan. Että tavallaan se apu tuodaan meille eikä meidän tarvitse pyytää sitä apua. Joo, ja tällainen laitehan vaatii anturointia ja sun muuta, niin onko ollut haasteita siellä puolella tai totta kai aina jotain tarvetta varmaan teknisille tuolle ja korjauksille, niin mitenkä ne on pelannut? Mulle ei henkilökohtaisesti yhtä ainuttakaan anturia tänä aikana mennyt ja tosi vähän olen joutunut niin teknisen puolen kanssa olla tekemisessä. Ne on enemmän liittyy sitten vaikka korjaussignaalien aiheuttamiin ongelmia tällaisia näin. Et totta kai sinne tulee soitettua ja sitten joskus tulee idea, että miten tätä voitaisiin kehittää. Et onko tämä niin kuin laitteen vika vai onko tämä jonkun muun vika, niin onhan tällaisia yhteydenottoja. Ja kyllä niin kuin apua ollaan saatu kohtuu aikataululla. Ja valmistajille varmasti tämä käyttäjäpalaute on yksi niin tärkeimpiä juttuja, niin onko sun kohdalla käynyt niin, että kun olet antanut palautetta, että tämä voisi olla toisin, niin onko asioita muuttunut? On muuttunut. Että kyllä mä sanon, että jos ollaan 15 toivetta esitetty sinne, niin 10 niistä on mennyt läpi. Että se on se suhde. Se on aika hieno kuulla ja silloin varmasti nyt niin kuin sanoit, niin laite on niin vähän niin kuin sulle tehty tämä. Joo, se on ihan jees. Ja sitten se, että ei se mun toive yksin, siellä saattaa olla monta muutakin kaveria, jotka on samaa mieltä, että se luetaan lista läpi ja katsotaan, hei tää on täällä näin, että se toivotaan, että se tulee aikanaan. Et eihän me voida sanoa, että hei, että se tulee ensi viikolla. Joo, ja kaikki ei ole mahdollista toteuttaa ja sitten kaikki ei ole järkevää toteuttaa, mutta kun sieltä löytyy varmaan se yhteinen konsensus sitten, kun on riittävästi palautetta tullut eri asioista, niin toimitaan. Mutta toi on hieno kuulla, että niihin reagoidaan. Kyllä, että se on ehkä sen verran pieni, mutta sitten oikealla tavalla suuri, että haluaa reagoida meidän toiveisiin. Eli L5 Navigation niin ihan suositeltava laite. Kyllä, se on jatkossakin meillä. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos.